Kiitokset suunnittelijoille. Hyvästä työstä. Olen väkeä, joka on hankkeen takana ollut. Erityisen kiitos Kodakin omistajille, Stadille omistajille. Ja kun olen nyt minun ammattilaisen omistajia pitkästi tuossa, niin toista sataa tällä hetkellä, niin varmaan nostaa 300 omistajaa kaikille tästä Stadin hankkeen. Tämä voi hyvällä syyllä sanoa olevan koko Etelä-Pohjanmaan hanke. Ja tämä on tämmöinen voimannäyty myöskin tämä lama Suomeen, että kyllä tämä tulee nousemaan yleensä. Jos on jo lähdetty, niin Pohjanmaalta lähdetään eikä. Monessa rakennushankkeessa on rakennuttajana ja sitä ennen pidemmällä on ollut suunnittelijana mukana, niin se, että vuosi sitten vasta niin loppujen päätettiin, että mitä tehdään ja kuinka tehdään. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että täällä pidetään harjanostajaisia. Ja siinä tilanteessa, että puolentoista kuukauden päästä tuossa pitäisi olla semmoinen kenttä, joka täyttää uudemman jalkapallovaatimukset liigapeleille tai liigavaatimukset ja myös kansainvälisten pelien vaatimukset, niin kyllä se on niin kuin Raimo totesi, niin aika häkellyttävä suoritus teiltä kaikilta. Kiitos siitä myös kaupungin puolesta. Mutta sitten haluan erityisesti sanoa Raimelle, Jannelle ja heidän taustatiimille. Tuommoisia miehiä Suomi tarvitsee ja Etelä-Pohjanmaa ja Seinäjoki. Se energiavirta, mitä niissä on, ja viisaus, niin on kyllä ennennäkemätöntä. Ja sitten kyky ottaa riskiä. Ne miehet uskaltaa ottaa riskiä. Vai mitä? Ja katsokaa tänne ympärille. Tämä näyttää todella hienolta ja oma SP on tietenkin ylpeä ja saadaan olla tämmöisessä mukana. Ja ilolla innolla on seurannut tätä hanketta tässä kuukausi aikana, kun se edistyy vauhdilla. Kiitoksia. Suomi on käytännössä niin kuin Euroopassa ollut, voi sanoa, että kehitysmaa liittyen jalkapallostadioneihin. Missä tahansa Euroopan maassa on käytännössä paremmin modernit stadioneihin. Tämä stadion hanke tulee muuttamaan tämän asian. Ja siitä oikeastaan tuntuu myöskin arkkitehti Jääskeläiselle, tälle SIK-ryhmälle stadionyhtiölle tosi paljon kiitoksia, että tässä on tosiaan mietitty sellaisia asioita, joita aikaisemmin on mietitty. Tämä on myös, voi sanoa, pohjoismaisesti hyvä esimerkki, että Norjan liitto on kiinnostunut tästä talosta. Niillä on selkeästi tilausta tämän tyyppisen tai koko luokan stadionille. Ja varmasti tämä tulee synnyttää Suomessa muillekin paikoille hyvää töitä. Kerho.